käykää amputtaa flareilla ennen kuin mä lähden. Sitten katsotaan, että olla paska fiilis, kun mä menen häviämään sen nopia. Vittu Aussi serverille ampumaan se vaan ja pelaajia. Ja North-America. Baptized in fire, forged into one. Spirits of Spartans. Death and glory. Tässä on vähän se Red flare don't care, green flare go there. Pelottava. Red flaret on siis SPSH ja sininen on se EDF. Eiku ei sininen vaan vihreä. Niin porukka kattoo, että green flare, let's go there. Tulee niin merkkaamaan vittu sut. Jos on paljon porukkaa tai porukkaa ylipäänsä lähellä. Eikö tää peli halua niinku lataa mua sisään?